Ennen vanhaan tekijänoikeudet eivät olleet opettajalle ongelma. Ainoa mitä piti muistaa oli numero 20. Montako sivua saikaan valokopioida oppilaille? Aivan 20 sivua, mutta ei harjoituskirjoja tai työkirjoja. Tämän säännön opettajat ovat oppineet kiitettävän hyvin, jopa liian hyvin. Monella opettajalla on pulma, kun he löytävät kivan harjoituksen kirjasta, joka ei ole luokalle hankittuna. Se olisi juuri sopiva oppilaalle, mutta kun niitä harjoituskirjoja ei saanutkaan kopioida. Entä jos kirjoittaisin saman harjoituksen itse? 6. Kerrotaanpa taaksepäin. Mistä oikein onkaan kyse? Jos on tarve kopioida yksi harjoitus oppilaille, on ensin kysyttävä, suojaako tätä harjoitusta tekijänoikeuslaki. Jos suojaa, on mietittävä, mikä lupa antaisi oikeuden kopioida. Vanha kunnon valokopiolisenssi sallii sen 20 sivun valokopioinnin tekijänoikeuden suojaamasta kirjasta, mutta ei siis harjoituskirjoista. Mutta yksittäinen harjoitus, työohje tai tehtävänanto ei ole kovin korkealentoista proosaa. Käytännössä harjoitus ei juuri koskaan ole niin omaperäinen, että se ylittäisi teoskynnyksen. Itse tehtävänanto ei siis ole tekijänoikeuden suojan piirissä. Sen saa kopioida, jos niin haluaa, haluamallaan tavalla. Ei siis koko kirjaa, tai edes 20 sivua, mutta pienen osan siitä, joka ei ole tekijänoikeussuojan piirissä. Teoskynnyksen ylittymisen arviointi ei ole tarkkaa tiedettä, mutta tässä on nyrkkisääntö. Jos kukaan samaan tehtävään ryhtyessään ei päätyisi samaan lopputulokseen, on kyseessä luultavasti riittävän omaperäinen teos. Esimerkiksi tämän valokuvan tapauksessa tehtävänanto olisi kuvaa seiväshyppäjä alhaalta aurinkoa vasten siluetiksi. Onko kuviteltavissa, että joku maailman noin 2-3 miljardista valokuvaukseen kykenevästä henkilöstä voisi itsenäisesti räpsäistä olennaisesti samanlaisen kuvan kuin tämä tässä? Jos kyllä, kyseessä ei ole omaperäinen teos, vaan tavanomainen valokuva. Tässä on joitain esimerkkejä teoslajeista, jotka tyypillisesti ylittävät tai alittavat teoskynnyksen. Tähdellä merkityt ovat lisäksi lähioikeuksien suojattuja, eli ne suojataan erillisellä tekijänoikeuslain pykälällä riippumatta niiden omaperäisyydestä. Siis kaikki valokuvat, ääni- ja videotallenteet, TV-radiosignaalit, teosesitykset sekä laajat luettelot ja työläät tietokannat on suojattu lähioikeuksia. Jos harjoituksen yhteydessä on runo, valokuva tai jotain muuta suojattua, sen kopiointi ei ole sallittu ilman lupaa. Ja valokopiolisenssi ei siis sallinut harjoituskirjojen kopiointia, joten se ei tässä auta. Mutta kaikki tekijänoikeuslain suojan ulkopuolinen aines on kopioitavissa laillisesti, valokopiolisenssistä välittämättä. Harjoitusten ja työohjeiden lisäksi myös selittävät piirrokset jäävät lähes poikkeuksetta teoskynnyksen alapuolelle. Koska selittävät piirrokset pyrkivät selittämään todellisuuden ilmiöitä, ei niitä voida piirtää erityisen omaperäisesti. Niitä ei siis tekijänoikeuslaki pääsääntöisesti suojaa. Kääntäen ajatellen, kenellä on yksinoikeudet ihmisen verenkierron piirtämiseen tai sähkömoottorin rakennekuvaan? Jos kysymys tuntuu absurdilta, on se hyvä vihje siitä, että kyseessä ei ole teoskynnyksen ylittävä luova teos, vaan selittävä piirros, jollaisen joku muukin asiantuntija voisi itsenäisesti tuottaa. Siis, muista, että 20 sivun valokopiointilupa ei koske harjoituskirjoja, mutta että yksittäiset harjoitukset ani harvoin ovat edes tekijänoikeudella suojattuja, eli niiden kopioiminen tarpeeseen on sallittu.